No niin, tervepä terve taas Kurikkaliven katsojille. Täällä on taas Lauri ja ollaan taas täällä Mitä lapsesi pelaa? -sarjan parissa. Viimeksi oltiin K18 peleissä ja nyt mennään K16 peleihin ja sieltä jälleen kerran nostetaan esille nuorten suosiossa olevia pelejä ja peliksi valikoitui Counter-Strike Global Offensive. Katsotaan, saadaanko tuota vielä näkyviin. Kyllä. Ja niin kuin tuossa näkyy, 16 ikärajan pelistä on kyse. Tässä täytyy tietenkin muistaa, että tätä on myös konsolille tarjolla tätä peliä. Ja konsoliversiossa ainakin pleikkarilla ikäraja on K18 johtuen siinä olevasta story modesta. Muuten peli on täysin samanlainen kuin tämä PClle tarjottava versio. Tämä K16, tästä on ollut paljon tässä pelissä ajan sivu. Tämä Global Offensive on Counter-Striken ensimmäisistä Half-Life-modeista kehitetty uusi versio, joka on, en nyt muista tarkkaa lukua, vuosilukua, mutta 2010-2011 siinä paikkeilla olisiko ollut, jos en väärin muista sitä päivää, jolloin tämä peli on julkaistu. Tämä uusi versio tästä CS:stä. Tämä on varmaan yksi suosituimpia räiskintäpelejä, jota pelataan e-sportinkin saralla sitten kilpailullisesti. Ikärajasta tosiaan sen verran vielä, että tästä on paljon ollut keskustelua, että onko tämä 18 vai 16 tämä Counter-Strikein ikäraja. Mä itse sanoisin, että tämä on 16, niin kuin Pekikin antaa tämän ikärajan ja tässä mä pystyisin näkemään, että jos te vanhemmat siellä kotona tunnette omat lapsenne niin, että ihan pienistä eivät hätkähdä, niin tässä se väkivallan määrä ei ole semmoinen, että siitä nyt tarvitsisi välttämättä huolestua. Tässä se pääasiallinen tehtävä on enemmänkin niin kuin työn alla koko ajan. Mutta kuitenkin mä suosittelen sitä 3 vuoden joustoa tässä, kun on 16 ikärajan pelistä kyse, niin vanhemman seurassa 13-vuotias voisi näin ollen siis pelata tätä peliä. Toki, jos siellä kotona nyt sitten mietitään, että meidän 12-vuotias Pekka ja Siiri pelaa tätä, niin täytyy sitten miettiä siellä kotona, että onko se soveliasta. Ja silloin tietenkin pitää myös sen vanhemman olla seurassa. Ja tehdään siellä kotona tunnette ne lapset parhaiten, niin miettikää sitä siltä kantilta. Ja kannattaa myös kuulostella, että lasten ja nuorten sitä ajatuksia pelaamisesta, että miten kokee sen pelin, että semmoinen hyvä vuoropuhelu on hyvä säilyttää. Peli itsessään, pelissä on 2 joukkuetta, joilla on molemmilla oma tehtävä, eli tässä on poliisit ja terroristit. Terroristien tehtävä on kilpailullisessa pelimuodossa viedä pommi tuonne poliisien vartioimaan 2 pommipaikkaan A ja B, jompaan kumpaan, ja saada se pommi räjähtämään. Vaihtoehtoisena tehtävänä on tietenkin eliminoida vastustajat, eli poliisit. Ja sitten tietenkin poliiseilla on toistapäin tämä tehtävä, eli heidän tehtävä on suojella niitä pommipaikkoja ja vaihtoehtoisesti myös eliminoida nämä terroristit. Ja niin kuin tässä pelisarjassa, mitä nyt olen ruvennut teille vanhemmat tekemään, niin kohta mennään pelin pariin ja tutustutaan siihen peliin ja mä yritän näyttää asioita siinä pelissä ja sen mukaan sitten niin kuin tuoda esille sitä, että minkä takia ikäraja nyt on esimerkiksi 16 ja sitten näyttää niitä tavallaan niin kuin raakuuksia, mitä se peli pitää sisällänsä. CS:stä mun täytyy sen verran sanoa, että se on ensimmäisiä varmaan niinku semmosia joukkueräiskintäpelejä, mitä mä oon ikänä pelannut. Ja siitä ne ensimmäiset versiot nimenomaan. Ja hyvin nuorella iällä oon jo tätä pelannut. Toki silloin vanhemmat ei ollut puoliakaan sitä tietoisia, mitä tänä päivänä. Ja se nyt ehkä vähän annettako anteeksi sitten sitä kautta. Mutta suosittelen edelleen sitä 3 vuoden joustoa tämän pelin suhteen. Ei tarvitsisi ala-asteikäisten hirveästi vielä tätä peliä kyllä pelata. Ja mennään katsomaan vähän minkälaista pelistä on kyse ja
mä pelaan nyt tässä heti suoraan sitten sitä kilpailullista pelimuotoa, niin saadaan myös siitä se näkymään teille se, että minkälaisesta vuoropuhelusta tässä on niiden pelaajien kesken kyse. Mulla ei ole nyt niitä kavereita tässä linjoilla pelaamassa mun kanssa, eli mä pelaan täysin tuntemattomien ihmisten kanssa. Mä en tiedä, mistä päin maailmaa ne on, jotenka kanssakäyminen on pitkälti englantia sitten, jos tämän videon aikana olen hyvä tiimikaveri ja juttelen heidän kanssaan. Ja tässä pelissäkin, niin kuin Fortniteissa, kun ne teidän lapsukaiset siellä pelaa kavereittensa kanssa, niin se on paljon vuoropuhelua, mitä pelissä tapahtuu. Ja sen mukaan sitten siellä keskustellaan ja kerrotaan, missä vihollinen liikkuu ja strategisia tietoja. Mennäänkö tutustumaan peliin? Katsotaan, päästäänkö me peliin asti täältä. Saadaan vielä äänet päälle, linnut visertelee sillä tällä hetkellä ja katsotaan. Tuolta me haetaan sitten tuo oikea pelimuoto, kilpailullinen. Sitten otetaan sieltä semmoiset kartat, mitä mä osaan pelata. Itsehän siis pelitausta on pitkältä ajalta ja tämä peli on semmoinen, mitä on säännöllisesti aina vähän pelannut, mutta nykyään pelaaminen meikäläisellä menee tuohon toiseen K16-peliin, joka on tämmöinen nälkäpelityylinen, eli PlayerUnknown Battlegroundsia, niin sitä meikäläinen sitten nykyään niinku pelailee, mutta tää on hyvää semmoista vaihtelua. Katsotaan, meneekö kauan, että löytyy peli, eli tässä nyt sitten, täällä lukeekin, että 1/5, niin jos mulla olisi nyt kaverit linjoilla, niin mä olisin voinut kutsua niitä täältä mukaan peleille. Katsotaan, toivottavasti löytyisi pian. Ja se, mistä CS:nkin suhteen on paljon puhuttu, ja puhutaan paljon näistä mysteerilaatikoista ja pelin sisäisestä materiasta, niin CS:ssähän sä et voi ostaa pelin sisäistä tavaraa mitään sellaista, mikä edesauttaa sun pelaamista. Eli jos teidän lapset sanoo, että mä haluan 20, että mä pääsen pelaamaan CS:ää, niin se on valetta, että täällä nämä kaikki materiaali, mitä tähän peliin voi ansaita tai sitten ostaa näin, niin ne on kaikki ulkoista semmoista hapitusta, eli niillä ei sinänsä pelin kannalta ole mitään merkitystä. Totta kai se niin kuin hienolta näyttää, kun sulla on hienon niin kuin eri värinen pyssy, mitä se normaalisti siinä pelissä on, mutta suosittelen kyllä miettimään, että onko niille tarvetta, jos niitä kotona sanotaan, että mä haluaisin ton ja ton värisen pyssykän. Itselläni niitä on jonkin verran tässä ollut itse asiassa ostettuja skinejä meikäläisellä, tai näitä aseskinejä ei ole ikinä ollut, eli kaikki on ansaittuja, eli näitä laatikkojahan pystyy sitten, kun näitä ansaitsee, niin esimerkiksi myymään, että saa sen avaimen, jolla voi avata tuommoisen laatikon. Ja sitten taas laatikko on vähän niin kuin lotto, eli siitä ei välttämättä tule edes sen avaimen hintaista tuotetta. Eli voi olla, että sä saat jonkun 5 senttiä arvoltaan olevan tuotteen ja se avaimen hinta on 2,5 euroa. Niin sitä kannattaa miettiä, että onko se järkevää siihen käyttää sitä rahaa. Pelihän tällä hetkellä muuten itse asiassa pitäisi, jos en väärin muista, niin olla ilmainen. Se, että sä pääset kavereitten kanssa pelaamaan ja ne kutsuu sut samaan peliin, niin mun mielestä se vaatii sitten sen, että Steam, eli tällä pelipalvelun kautta sä oot käyttänyt X määrän rahaa oot käyttänyt siellä, niin sit sä pystyt, olikohan se 5 euroa pitää olla käynyt Steam-lompakossa rahaa, että sä saat tavallaan ne täydet oikeudet siihen peliin. Ja meille tuli tommonen kilpailullinen kartta Inferno. Tämä on yksi pelin vanhimpia karttoja, jonka takia se valikoitui mullakin tähän listalle. Ja tässä meikäläinen on nyt terroristipuolella aloittamassa. Ensimmäiseksi tuossa nyt odotetaan kaikki pelaajat linjoille ja sitten alkaa peli. Mun pitää ehkä vähän käydä laskemassa asetuksista hiiren herkkyyttä, tiputtaa tonne jonnekin. Tuossa varmaan aika liki. No niin. Vielä 50 sekuntia ja sitten aloitetaan peli. Ja. Mä oon terroristi, eli nyt mä en, tuolla näkyykin tuolla yläkulmassa vasemmalla kartta, niin
mun pitäisi A tai B pommipaikalle viedä pommia, sitä kautta sitten saada tämä homma haltuun ja voittaa peli. Tässä nyt on tämmönen lämmittely niin sanotusti meneillään, niin ne hetki, että peli alkaa. Sitten kun peli alkaa, niin sitten lähdetään katsomaan, että kuka tämän pelin sitten lopulta voittaa. Lähetys vähän ainakin mun ruudulla pätkii, toivottavasti se ei teidän ruudulla hirveästi pätki. Mä pienennän tuolta tota display-ruutua. Let's do this shit. Ja siellä nyt mun kansainväliset toverit kommentoikin jo kovasti. Let's go, let's go! No niin. Ja nyt siellä kaverit menee B-pommille. Mulla ei vissi ole puhenäppäintä laitettuna ollenkaan, niin mä vaan kuuntelen noitten puheita. Omalla koneella mulla olisi ollut tietenkin puhenappula kunnossa. Sitten tässä kun ansaitaan rahaa pelaaja kierroksia voittamalla, niin sitten ansaitaan rahaa, niin sit pystyy ostaa kaiken näköistä. Oho. En ole hirveästi että viime aikoina pelannut, jonka takia vähän huomio herpaantuu joka suuntaan, mutta että tosiaan tässä pelissä veri lentää, kun osut vihollista, mutta tämä ei missään nimessä semmoinen niin kuin K18-pelisen GTA:ssa viime viikolla, niin tämä ei missään nimessä ole semmoinen, niin kuin, missä mässäillään sillä veren lentämisellä. Me ollaan nyt kaksi kierrosta voitettu tässä ja vastustaja on sen takia joutunut myös säästämään ostoissansa, mutta meillä tuo FPS putoaa tätä peliä pelatessa vähän välillä, mutta omat on taas jo tuolla B-pommipaikalla. Nyt on varmaan tätä midi puskenut, jos ei yhtään niinku järjellä pelaavat. Nyt jos mä pelaisin suomalaisten kavereitten kanssa, niin kai tässä aika paljon infoa annettaisiin siitä, mitä pelissä tapahtuu. Sieltä tosiaan poliisi jäi tuolta ja verta on havaittavissa seinillä, kun on osunut yläkroppaan. Ja siihen voi sitten spraymaalata lattia. Tää peli, niin mä en tätä niin hirveesti demonisois, mutta en mä silti sitä tosiaan, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, en puolusta sitä, että tätä pitäisi alasti-ikäisten pelata. Mutta se 3 vuoden jousto on mun mielestä tähän peliin semmonen, että jos kotiväki kokee siellä kotona, että lapsi on voisi teidän mielestä tätä pelata näin, niin se on asia eriksensä.
between a city. Maybe a ruin. Näin laitettiin pommi taas maahan. What the fuck, George? Jop. Aha, säikähdi vähän itsekin. Jees. Mä en tiedä, saitteko te huomiota tästä riittävästi. Mutta toivon, että saitte tästä antia riittävästi tästä, mitä nyt on tapahtunut. Mutta tosiaan, niin kuin huomaatte, tässä se ei ole niin semmoista mässäilyä niin kuin K18-peleissä. Pelataan nyt vielä yksi kierros, tähän innostuu itsekin aivan. Ei ole semmoista mässäilyä. Jees. Eiköhän se ollut tässä peli. Tällä kertaa tämän pelin osalta ohitse ja mennään tonne chattiscreeniin näin. Kyllä, eli kyseessä oli CS Global Offensive. En pidä tätä semmoisena demonisoitavana, että ei lapsisi saisi pelata tätä, jos ei nyt ole 16 vuotta. Mutta se päätös tehkää siellä kotona, yhdessä vuorokeskustelu. Ja miettikää sitten porukalla sillä kotiväen ja pelaajan kanssa, että onko soveliasta pelata tätä peliä. Tässä pelissä ilmenee, kun pelataan näitä tämmöisiä kilpailullisia pelejä, niin ilmenee kyllä paljon sitten myös semmoista, mitä en muistanut tuossa mainita, niin chatissa kuin sitten siellä keskustelussa, kun puhutaan toisillensa siellä mikrofonien kautta, niin voi ilmetä semmoista pientä häiriökäyttäytymistä, että siihen, jos siellä kotona teidän pelaaja huutaa oikein rumasti jollekin, niin mun mielestä siihen kannattaa puuttua sitten, ja se ei kuulu tähän pelimaailmaan, semmoinen toiselle kiroilu ja huutaminen, että rakentavaa keskustelua joukkueen sisällä, niin se on mukavaa sitten myös muille kanssapelaajille, ja sillä rakennetaan parempaa yhteistä pelimaailman tulevaisuutta, niin siihen kannattaa myös sillä kotona kiinnittää huomiota. Ensi viikolla mennään 12-vuotiaille tarkoitettuihin peleihin, tai siis suositeltu 12, K12, mitenkä se nyt sanoo sitten, mutta että pelejä, joiden ikäraja on 12, mennään niihin, ja varmaan siellä sitten otetaan nyt se Fortnite sitten käsittelyyn. Mutta me nähdään ensi viikolla uudestaan. Kiitos teille taas ajasta ja olkaa aktiivisia siellä kotona ja kyselkää ja keskustelkaa lastenne kanssa heidän pelaamisesta ja olkaa kiinnostuneita tosiaan siitä ihan yhtä lailla kuin mistä muustetaan niin peliharrastuksesta, niin se antaa myös sille yhteiselle keskustelulle ja sille pelaamiselle myös enemmän, että ne vanhemmat on kiinnostuneita sitä harrastuksesta. Ensi viikkoa. Moro!